Tänne asti. Kuinka moni harjoittelee kotona laukausta? Hyvä. Harjoitellaanko seuraavaksi vähän alemmas ampumista? Olisiko mitään? Joo. Ootteko te valmiita? Joo! 1, 2, 3, kärpä! Vaaliedusta muistetaan, eikö vaan tarkkana. Mitä siellä lukee? Asenne. Kyllä. Mitä se tarkoittaa? Ratan täysiä ja emulla. Kyllä. Tänäkin vuonna joukkoita ihan sieltä Etelä-Suomesta Pohjois-Suomeen sinne ihan Lappiin asti ja sitten Pohjois-Ruotsista tulossa joukkueita. Ja sitten tänä vuonna on semmonenkin erikoisuus, että Israelista tulee joukkue. Ja en minäkään tiennyt, että Israelissa pelataan jääkiekkoa, mutta niin vaan sieltä tulee joukkue ja vieläpä U9-ikäisissä, että aika pieniäkin vielä. Ja se on kyllä mielenkiintoista katsoa, että minkälainen joukkue sieltä tulee. Pekku, no, mennäänkö kävellä? Sehän on tosiaan vieressä se jää. Semmoinen lause tässä onkin koko ajan ollut, että muistot kestää ikuisesti, memories last forever, niin sillä mennään sillä ajatuksella. No, jääkiekkojoukkuehan on älyttömän hyvä siihen, että miten opetetaan kokemaan tunteita. Siellä tavallaan on aina se kaverin tuki ja turva. Tuo skanneri antaa sulle semmoisen niin 3D-mallinnuksen siitä sun jalasta. Ja niiden mittausten perusteella mä voin ymmärtää tavallaan mahdollisimman paljon pitkälle sitä, että minkälainen se sun jalka on. Tämmöstä pauketta tää on päivästä toiseen. Kuuluu. Hyvä, että pojat liikkuu. On pikajuoksu ja sitten aitajuoksu on niinku, mistä tykkää eniten. Pyörähtää ja sitten lantio kääntyy ja työntää. Mä yleensä vetelen ennen peliä, että saa kädet jo valmiiksi lämpimäksi. Meillä alkaa aina aikaisin tää 8:30 koulu, niin aamuisin tänne joko kaukaloon kokoontuu oikein koulukavereita tai sitten jos on kova vesisäkkeli, niin sitten pojat treenailee autotallissa ennen kuin lähtevät kouluun. Niin Ajatus on lähtenyt siitä, että totta kai meillä on älyttömän hyvät puitteet siellä, uudet hienot jäähallit ja kaikki, ja sitten vielä se, että Vuokattihan on aika uniikki paikka muutenkin, että ollaan siinä käytännössä 2 hotellin ja majoitusliikkeen niin välittömässä läheisyydessä, periaatteessa jopa samassa pihan piirissä, ja Vuokatissa kaikki on lähellä. Täällä on ne futiskamat sieltä, ei toissapäiväiset. eikö ei niin ole? Rintapanssari tosta. Nyt lähdetään Vuokattiin. Miltä tuntuu lähteä Vuokatti-kappiin? No kivaltahan se tuntuu, että siellä on pelejä ja sitten kovat joukkueet vastassa, niin kovat pelit saa siellä. Siitä se ei ainakaan jää kiinni. Kevään ehkä lapsille odotettu koitos, niin lähdetään kohti Vuokatti-kappia aamulla 7.30 linja-autolla ja